Mitkä on kolme sellaista saavutusta, mitä sä itse arvostat kaikista eniten? No, kyllä täytyy sanoa, että tämä maapaikka on ihan ehdottomasti se mikä on varmaan se uran ykkössaavutus, että se on kuitenkin, noi olympialait on niin kilpaillut ja tavallaan se, että sä edes pääsit sinne olympialaisiin jo varsinkin Euroopasta, niin on jo tosi iso juttu, että kyllä se on niin kuin mulla ykkösenä. Ja sitten ehkä kakkosena oli se, että mä olin viime vuonna, mulla oli tosi hyvä hetki, mä olin Granadan GP:ssä, ISSF:n GP-kisassa olin toinen ja Bakun maailmankapissa olin kolmas, jotka oli niin kuin iso juttu ja sen jälkeen mä olin jopa maailmanrankingin niin kuin ensimmäinen maailmanrankingissa pienoiskiväärillä. Et se on ollut ehkä se niin kuin tällä hetkellä se toisis iso juttu. Ja sitten kolmas iso juttu on sitten ollut ne maailmanmestaruudet, mitä mä voitin silloin 2018 Koreassa. Tavallaan se on ollut se tavallaan lähtölaukaus tälle kaikille menestykselle. Ennen sitä mä en ollut oikeastaan niin kuin kansainvälisissä kisoissa voittanut juuri mitään, edes puhutaan niin kuin mitalleita. Et tavallaan siitä se on lähtenyt, että et se on ollut iso juttu mun niin kuin uralle.